Tervehdys sinulle, Rahva ylikoulun opiskelija. Minä olen joulupukki Reiska Suomen Turusta. Tiedän, että sinulla on ollut kiirettä, etkä ole voinut lähettää minulle lahjatoiveita. Mutta minä tiedän, mitä sinä tarvitset. Sinä tarvitset enemmän aikaa itsellesi. Toivotan sinulle oikein rauhallista joulua ja hyvää uutta vuotta. Ja muista varata itsellesi aikaa. Ilo oppia isonakin.